Eli nyt on ok. Hyvä. Tervetuloa tosiaankin ja hyvää marraskuista alkuiltaa sekä Otaniemessä paikallaolijoille että linjoilla meitä seuraaville. Meillä on ollut vuoden alusta asti käynnissä sarja, jossa ollaan käyty läpi meidän laitokset ja aineet, tutustuttu sisältöihin, mitä sieltä tänä päivänä katetaan. Ja tänä päivänä on tämän sarjan viimeinen laitos, eli tieto- ja palvelujohtamisen laitos, ja kuullaan tosiaankin, että minkälaista opetussisältöä ja mitä ylipäänsä siellä laitoksella puuhaillaan. Mutta niin kuin tapana on ennen laitosesittelyä, minä kerron jonkin verran koulun kuulumisia, ja niitä tulee tässä. Meillä on ollut tässä tällainen lyhyt oma sarjani, jossa ollaan käyty läpi koulun strategisia painopistealueita, ja siitäkin ollaan tänä päivänä viimeisellä askeleella. Eli tosiaankin meillä on 3 painopistettä meidän koulun strategiassa 25-28 strategiakaudelle: akateeminen huippulaatu, kansainvälisyys ja kestävä kehitys. Kestävässä kehityksessä me ollaan aikamoisia uran uurtajia oikeasti, jos verrataan eurooppalaisia kauppakorkeakouluja tai maailmanlaajuisestikin. Se, mitä sillä alueella ollaan tehty ja ollaan tekemässä, me ollaan tänä vuonna oltu YK:n Prime, eli Principles of Responsible Management Education -verkostossa, niin sanotussa champion-roolissa. Ja champion-rooli tarkoittaa sitä, että paitsi että me tehdään ja raportoidaan meidän omaa tekemistä, myöskin aktiivisesti jaetaan meidän hyviä käytänteitä tuon verkoston laajuisesti. Me ollaan viimeisen parin vuoden aikana, ja kun minä sanon me, meidän tutkijamme ovat saaneet ison määrän palkintoja nimenomaan kestävyysaiheisista julkaisuista, mikä on ollut ihan ainutlaatuista, ja ollaan hienolla tavalla voitu viedä kansainvälisesti eteenpäin meidän kestävyyteen liittyvää tutkimustyötä. Mitä me kouluna tehdään? Tietenkin meidän impakti myöskin kestävyyspuolella ylivoimaisesti suurimmaksi osaksi tulee siitä, että me koulutetaan vastuullisia johtajia työelämään, mutta toki meidän täytyy myöskin näyttää esimerkkiä omalla tekemisellämme. Me seurataan hiilijalanjälkeä, joka syntyy meidän laitoksilla ja koulussa, ja raportoidaan sitä myöskin, ja sitä kautta nostetaan vähintäänkin tietoisuutta meidän tutkijoiden piirissä siitä, että miltä se näyttää, ja itse asiassa tänä päivänä meidän matkustushiilijalanjälki on huomattavasti alemmalla tasolla kuin se on ollut vuonna 2019, ja sitä toki seurataan aktiivisesti. Niille, jotka ette tiedä, tämä rakennus, missä me tällä hetkellä ollaan, on erittäin energiatehokas, noin 90% omavarainen sekä lämmön että sähkön suhteen. Voi sanoa, että ainakin siinä kohtaa we are walking the talk, niin kuin sanotaan. Nämä on tietenkin historiallisia tietoja, mitä me tehdään eteenpäin tällä alueella, siitä ehkä hetken päästä pikkusen lisää. Kuulumisia yleisesti. Me ollaan muuttamassa jonkin verran meidän opetusportfoliotamme. Ensinnäkin on ollut tälläkin estradilla puhetta siitä, että meidän kansainvälisen liiketoiminnan ohjelma, joka on pyörinyt Mikkelissä vuodesta 1989, on muuttamassa ensi syksynä tänne Otaniemeen. Siellä aloittaa vuosittain noin 85 kandiopiskelijaa, eli se kertaa 3 on mikä verran kyltereitä tulee lisää Otaniemeen. Ja tämä muutosprosessi on aika kattava, siihen liittyy monia eri tekijöitä, se on menossa hyvin eteenpäin. Meillä on suunnitelma valmiina siitä, miltä se ohjelma näyttää 26 vuodesta eteenpäin, ja miten sen opetus järjestetään myöskin. Olette saattaneet huomata mediasta, että Aallossa on myöskin tällainen hanke käynnissä, jossa kehitellään
poikkitieteellistä kandidaattiohjelmaa, jossa opiskelijat tulee sisään aaltoon eikä yhteen aallon kouluista. Ja sen ohjelman sisällä sitten valikoivat, haluavatko erikoistua tekniikan puolelle, kauppatieteen puolelle ja minkä haluavat jatkaa maisteritutkintoa varten. Ja Kauppiksella on tuossa ohjelmassa myöskin hyvin merkittävä rooli, ihan luonnollisestikin. Kun puhutaan näistä kestävyysteemoista, meillä on kehitteillä uusi pääaine meidän suomikieliseen kandidaattiohjelmaan, jonka nimi on vastuu ja vaikuttavuus. Ja siinä myöskin tarkoituksena, että me eletään sitä meidän mottoa, joka roikkuu tuolta meidän katostakin, eli Better Business, Better Society. Meillä on myöskin muita englanninkieliseen tarjontaan liittyviä muutoksia työn alla. Niistä raportoidaan sitten, kun ne on tehtyjä päätöksiä ja uutisia, mutta me pyritään entisestään viemään meidän akateemista laatua eteenpäin ja houkuttelevuutta. Olette myöskin saattaneet huomata muutama viikko sitten mediassa tällaisen iloisen uutisen, eli meille on tulossa uusi lahjoitusprofessuuri, professuurin tittelinä elämys- ja tapahtuman liiketoiminnan professuuri, ja tähän Messusäätiö teki 3,1 miljoonan euron lahjoituksen, ja todellakin erittäin lämmin kiitos Messusäätiölle luonnollisesti siitä. Meillä ollaan hihat kääritty ja lähdetään rekrytoimaan hyvää professoria tuollekin alueelle. Lopuksi tiedätte, jotka käytte täällä useammin, että minulla on tapana raportoida, missä mennään. Meillä on varainhankintakampanja käynnissä. Alkoi Aalto-yliopiston syntymäpäivän yhteydessä tammikuussa ja mennään 26 vuoden loppuun. Tavoitteena 1500 lahjoittajaa ja 30 miljoonaa euroa, ja iloisesti ollaan yli puolen välin kummassakin mittarissa, eli hyvältä näyttää. Kauppakorkeakoulussa 3 lahjoituskohdetta erityisesti. Yksi on omistajuus. Meillä on kehitteillä sellainen kuin Ownership Lab, jolla laajennetaan meidän omistajuuden professuurin tukemaa ja eteenpäin viemää tutkimusta ja opetusta omistajuusalueissa. Toinen opiskelijavaihdot, jolla me pyritään lisäämään tukea meidän lähteville vaihto-opiskelijoille ja tavallaan vastaamaan siihen haasteeseen, jonka inflaatio eri puolilla maailmaa on aiheuttanut, ja halutaan todellakin, että jokaisella kauppislaisella on taloudellisesti mahdollista lähteä ulkomaan vaihtoon. Ja kolmantena on kauppakorkeakoulun yleinen lahjoitusvaihtoehto, joka periaatteessa tukee johdon strategisia aloitteita tulevaisuuteen. Mutta tässä omalta osaltani päästetään tieto- ja palvelujohtamisen laitos ääneen, ja siitä tullaan kertomaan meille professorit Eeva Vilkkumaa, Matti Rossi ja Max Finne. Tervetuloa. Kiitos Timo. Tervehdys kaikille. Mukavaa nähdä teitä täällä paikan päällä ja myöskin kiva, että teitä on niin paljon siellä striimissä. Me esittäydytään nopeasti ja päästään sitten itse aiheeseen. Eli mä oon Eeva Vilkkumaa ja mä oon liiketaloustieteellisen päätöksenteon professori. Mä oon Matti Rossi ja yritysjärjestelmän professori ja laitosjohtaja. Täytyy oikein tarkistaa tuolta papereista, mikä minun professorin nimikin oli, kun en ole hetken aikaan tarvinnut. Yes, ja mä oon Max Finne, tieto- ja palvelujohtamisen professori, ja erityinen fokusalue on toimitusketjun johtaminen. Ja me puhutaan tänään ensin siitä, mitä on tieto- ja palvelujohtamisen ja liiketoiminnan analytiikan ohjelmassa opetetaan vuonna 2025 ja lähitulevaisuudessa. Ja mitä me tutkitaan. Ja sitten me puhutaan myös siitä, miten valmistetaan opiskelijoita nykypäivän ja tulevaisuuden työelämään. Me uskon, että tällä alalla on aikamoisia muutoksia tulossa ja me kerrotaan, miten niihin voi valmistautua. Ja miten meidän tutkimus ja osaaminen auttaa rakentamaan kasvua ja vahvistamaan liiketoiminnan ja yhteiskunnan resilienssiä. Ja ideana on, että me koulutetaan digitaalisen aikakauden tulevia johtajia. Uskomme, että johtaminen tulee muuttumaan jonkin verran, mutta ei nyt niin hirveästi tässä tekoälyn aikakaudella. Ja
me yhdistetään näitä johtajuuden, liiketoiminnan ja tekniikan osaamista tässä uudella tavalla. Ja uskon, että tämä on aika tärkeä osa. Me ollaan fyysisesti tässä tuon Artsin ja tietojenkäsittelytieteen välissä ja sitten myöskin Tutan ja Artsin välissä. Ja tehdään tosiaan, että meillä voi tehdä hyvinkin teknisiä asioita ja hyvinkin pehmeää johtamista ja hyvinkin matemaattisia ja hyvinkin epämatemaattisia asioita. Meillä on 3 suuntautumisvaihtoehtoa meidän ohjelmassa, ja nämä on myöskin meidän pääaineet käytännössä, eikä liiketoiminnan analytiikkaa, joka on liiketoimintapäätösten tukemista data-analytiikan menetelmin. Aika iso osahan siitä, mistä puhutaan, että on tekoälyä, niin on todellisuudessa datan muokkaamista ja datan analyysiä ja myöskin tilastotiedettä aika paljon. Sitten itse on tosiaan tietojärjestelmistä. Meillä tässä on niin vahvasti tämä digitaalisen liiketoiminnan johtaminen ja kehittäminen tärkeitä osia. Sitten toimitusketjun johtaminen on taas monimutkaisten toimitusketjujen verkostojen johtamista ja kehitystä, joka tässä viime vuosina on korostunut aika paljon, kun on ollut koronaa ja erilaisia geopoliittisia haasteita. Tästä voi katsoa meidän vanhoja ohjelmia, voi katsoa tuolta Curriculum 24-26. Olemme itse asiassa tällä hetkellä tekemässä muutosta seuraavalle 2-vuotiskaudelle, joka on pääasiassa evolutiivista, että ei hirveätä revoluutiota, mutta puhutaan vähän siitä nyt tässä sitten seuraavassa vaiheessa. Joo, kiitos Matti. Tästä jatketaan nyt sitten kunkin 3 aineen esittelyitä, että mitä näissä aineissa opetetaan ja tutkitaan. Ja me aloitetaan nyt tästä toimitusketjun johtamisesta, joka on se oma aine. Lähdetään liikkeelle muutamien tämmöisten uutisotsikoiden kautta. Katsotaan vähän, mitä maailmassa on tapahtunut viime aikoina ja sitten siinä luodaan pohjaa sille, että miten me toimitusketjun johtamisessa voidaan kontribuoida näihin asioihin ja näiden ehkä haasteiden ratkaisemiseen. Tässä näistä uutisotsikoista nostaisin pari asiaa, eli ensinnäkin tämmöiset kestävän kehityksen haasteet, ja tuossa vasemmalla ylhäällä viitataan isojen yritysten toimitusketjuihin ja kuinka niillä voi olla suuri rooli siinä, että kun halutaan vähentää hiilidioksidipäästöjä, niin ei riitä, että ainoastaan katsotaan isoja yrityksiä, vaan sitten suuri osa päästöistä saattaa tulla sieltä toimitusverkostoista, alihankkijoilta, toimittajilta. Ja jotta näitä päästöjä pystytään vähentämään, niin täytyy olla tämmöistä verkostonäkökulmaa. Ja sitten taas tässä on kanssa muutamia uutisotsikkoja viitaten tuohon, muun muassa Mattikin mainitsi, korona-aikaa oli erilaisia pullonkauloja toimitusketjuissa, vaikeuksia saada tämmöisiä muistipiirejä tuolta toimitusketjuihin. Esimerkiksi ei ollut, tai sähköautoja oli vaikea saada, niitä oli vaikea tuottaa, kun komponentteja puuttu. Vastaavanlaisia haasteita mahdollisesti tulossa nyt jatkossakin, riippuen sitten miten nämä kauppasodat ja vastaavat sitten etenee. No tuossa pari uutisotsikkoa sitten tästä, että nykyään entistä enemmän on tarvetta tämmöiselle toimitusketjun johtamisen asiantuntijuudelle, toimitusketjun johtajille, päälliköille ja niin edespäin. Tuo oli viimeisin tuolla Davosin, mikä tämä World Economic Forumissa oli kartoitettu, millaisia kyvykkyyksiä tulevaisuuden johtajilta kaivataan, ja verkoston näkökulmaa oli sitten siellä yksi kärkipään kyvykkyyksistä ja tämmöisistä, mitä täytyisi olla. No sitten analytiikalla on kanssa keskeinen rooli toimitusketjujen johtamisessa, eli nykyään mahdollista saada paljon dataa siitä, missä tavarat liikkuu ja näin, ja sitten meillä on analytiikan ratkaisuja, joiden avulla voidaan sitä dataa prosessoida, voidaan tehdä analyysiä ja rakentaa ymmärrystä siitä, että mitä toimitusketjuissa tapahtuu. Mutta jos me lähdetään katsomaan sitten vähän meidän opetusta, ja mä nyt nostan ensin tämmöisen, tavallaan hahmotan sitä, että toimitusketjun johtamista tehdään eri tasoilla. Meillä on 3 tasoa, toimitusketjun taso, sitten on operaatioiden taso ja prosessin taso. Tuossa nyt aikaisemmassa viitattiin ennen kaikkea tuohon toimitusketjutasoon. Jos me ajatellaan jotain vaikka älypuhelinten valmistusta,
suunnittelua. Apple siellä yhtenä esimerkkinä ulkoistanut valmistusta aika pitkälle Foxconnille ja muille aasialaisille valmistajille, niin toimitusketjun johtamisessa me katsotaan sitä, että kuinka näitä vuorovaikutussuhteita johdetaan, kuinka tehdään hankintoja ja tätä koko verkoston toimintaa ohjataan. No sitten me voidaan katsoa tarkemmin tiettyyn operaatioon, olkoon se vaikka Foxconnin älypuhelinten valmistusoperaatio. Siellä on sitten taas omia prosesseja tässä operaatiossa. Vastaanotetaan komponentteja, raaka-aineita, sitten siellä on kokoonpanoa ja älypuhelinten pakkaamista ja toimitusta ja tietysti siellä on kaikenlaisia laskutusprosesseja ja niin edespäin, mutta tämä on niin kuin tavallaan tämmöinen operaatioiden taso, yrityksen tasolla käytännössä analysoidaan näitä virtauksia, prosesseja, tai sitten me voidaan vielä tarkentaa sitä tarkastelua tuommoisen yksittäisen prosessin tasolle, olkoon nyt sitten vaikka älypuhelinten loppukokoonpano, miten ne arvovirrat siellä eri resurssien välillä tapahtuu ja miten niitä johdetaan. Mä nyt luon tässä vähän pohjaa siihen, että ymmärretään sitten, kun kerron noista meidän kursseista, että millainen analyysitaso kullakin kurssilla on. Tässä on nyt hahmotettu tuolla vasemmalla ylhäällä kandikursseja, niitä meillä on 4 kappaletta meidän toimitusketjun johtamisen aineessa. Siinä alapuolella 1 tohtorikurssi ja tuolla oikealla ylhäällä sitten maisterikursseja, taitaa olla 7 kappaletta nyt listattuina. Jos me lähdetään tuolta kandiopetuksesta ensin, niin tuolla ylimpänä listassa tuotannon ja palveluiden johtaminen, se on tämmöinen ensimmäisen vuoden peruskurssi, joka kaikki kauppiksen opiskelijat käyvät ja siellä on vuosittain semmoiset 500-600 opiskelijaa, tämmöinen todella massakurssi voisi sanoa näin. Opetellaan siellä ymmärtämään sitä, että miten yritykset luo arvoa asiakkaalle ja paketoi sitä tuotteiden, tavaroiden, palveluiden muotoon ja miten sitä tehdään tehokkaasti, kannattavasti, tuottavasti. No sitten Capstone Process Analysis and Management, tämä on niin ikään kandikurssi, mutta siellä kanditutkinnon loppuvaiheessa. Eli siinä ehkä vedetään yhteen vähän tiettyjä aikaisempia kursseja, se on tämmöinen hyvin käytännönläheinen, tehdään yritystapauksia, analysoidaan keissejä, me tehdään simulaatioita siellä, eli simulaatioiden avulla voidaan antaa kandiopiskelijoillekin mahdollisuus kokeilla sitä, että millaista olisi johtaa yritystä ja toimitusketjua, prosesseja. Ja sitten mutta nämä on siellä operaatioiden ja prosessien tasolla oikeastaan nämä 2 ekaa kurssia. No sitten kun me siirrytään toimitusketjutasolle, Global Logistics and Distribution Networks, siellä hyvin pitkälti jatkumoa tuosta aikaisemmista nähtiin vähän niin kuin globaaleja haasteita, millaisia pullonkauloja voi olla toimitusketjuissa, yritysten valmistusoperaatiot nykyään yhä enenevissä määrin niin kuin laaja tämmöinen globaali jalanjälki, niin tällaisiin asioihin otetaan kantaa ja niitä opiskellaan tuossa Global Logistics and Distribution Networks-kurssilla. Sitten meillä on tulossa uusi kandikurssi, Operations and Supply Chain Risk Management. Keskitytään erityisesti riskien hallintaan, eli miten voidaan tunnistaa riskejä, epävarmuuksia toimitusketjuissa, kuinka niitä voidaan analysoida, hahmottaa sitä, että mikä on yrityksen altistuminen riskille, jos riski toteutuisi, niin mitä siitä seuraa, ja sitten miten yritykset rakentaa riskinhallintastrategioita ja suunnittelee tapoja vastata näihin riskeihin. Mutta tämä on tosiaan uusi kurssi ja ensi vuonna tulossa meidän portfolioon. No tuosta tohtoriopetuskurssista Current Topics and Methodologies in Supply Chain Management, niin se järjestetään kerran 2 vuodessa. Siinä on erityisesti fokus tämmöisissä tutkimusmenetelmissä tohtoriopiskelijoille, jotka on meidän alalla toimii, eli opiskellaan vaikkapa tapaustutkimusta, case-tutkimusta, kvantitatiivisia menetelmiä, siellä on muun muassa event study, siellä on systemaattista kirjallisuuskatsausta ja muita, myös muita laadullisia tutkimusmenetelmiä, kuten etnografiaa ja niin edespäin. No maisterikursseista, jos me taas lähdetään siitä operaatioiden ja prosessien tasolta, niin oikeastaan meillä on 1 kurssi, joka keskittyy siihen ennen kaikkea Quality and Performance Management, siinä on laadun johtaminen keskipisteessä, tilastollisia laadunhallinnan menetelmiä ennen kaikkea hahmotetaan siinä ja
opiskellaan tällaista teknistä laatua ja sitten toisaalta taas asiakaslaatua. Loput maisterikurssit meillä on ennen kaikkea toimitusketjufokuksella, Sustainable Supply Chains. Nimenomaan keskitytään kestävän kehityksen eri muotoihin, ympäristökestävyyttä, sosiaalista kestävyyttä, taloudellista kestävyyttä ja sitten miten toimitusketjun johtamisen keinoin voidaan vastata näihin haasteisiin. Coordination of Supply Chains, tämä on kurssi, joka meillä on itse asiassa poistumassa nyt valikoimasta. Viimeistä kertaa opetetaan nyt keväällä. Capstone Future Proofing Supply Chains, se on, kuten nimi indikoi tässä, Capstone eli loppuvaiheen maisterikurssi. Tehdään tämmöisiä yritysten toimeksiannosta tavallaan harjoitustöitä opiskelijaryhmissä. Procurement and Strategic Sourcing, keskitytään hankintoihin, erityisesti nykyään hankinnat kattaa jopa semmoiset 60-80% yritysten kustannuksista, eli hankintojen rooli on aika keskeinen, ja tällä kurssilla katsotaan nimenomaan hankintoja ja sitä ylävirtaa niin sanotusti, eli kohden alihankkijoita ja toimittajia. No sitten vielä 2 analytiikkakurssia, Operations and Supply Chain Analytics ja Revenue Management and Demand Analytics. Eli nämä on lisätty meidän tarjoamaan aika hiljattain enemmän tämmöisiä kvantitatiivisia menetelmiä, joilla sitten vastataan toimitusketjun johtamisen ja kysynnän ennustamisen haasteisiin muun muassa. Mutta tässä ehkä meidän opetuksesta näin ytimekkäästi, ja sitten seuraavaksi lyhyesti yksi esimerkki meidän laitoksella ja meidän aineessa tehtävästä tutkimuksesta. Tässä on tämmöinen paperi, jonka olen tehnyt kollegani Savu Rovannon kanssa. Savu aikaisemmin oli tohtoriopiskelijani, nyttemmin Japanissa toimii apulaisprofessorina Tokiossa. Tässä on ennen kaikkea fokuksessa kiertotalous, eli kiertotalous on yksi keskeinen, mitä mä sanoisin, menetelmä ehkä, jolla voidaan vastata kestävään kehitykseen, eli kun me nykyään eletään tämmöisessä lineaarisessa taloudessa, jossa taloudellinen kasvu aika pitkälti perustuu siihen, että me hyödynnetään neitseellisiä raaka-aineita, fossiilisia polttoaineita ja niin edespäin, niin kiertotaloudessa ajatuksena sitten, että raaka-aine- ja materiaalivirrat kiertää, käytetään mahdollisimman vähän neitseellisiä raaka-aineita ja enemmänkin pyritään tämmöisiin suljettuun kiertoon, että sillä tavalla pyritään vähentämään yritysten ympäristörasitusta. No, tässä paperissa nyt sitten ennen kaikkea koitetaan hahmottaa sitä, että miten me voitaisiin siirtyä tämmöiseen kiertotalouteen lineaarista taloudesta, ja fokuksessa tässä on pienet innovatiiviset yritykset, yrittäjävetoiset yritykset. Kun me tiedetään kirjallisuudesta, että tyypillisesti muutos tapahtuu siten, että tulee uusia yrityksiä, jotka kasvaa ja syrjäyttää vanhemmat yritykset, jotka toimii ehkä vakiintuneella, jossain määrin vanhentuneella toimintatavalla. Mutta tässä paperissa nyt sitten hahmotetaan, että millaisia motivaatioita yrittäjillä on siirtyä kohden kiertotaloutta. Tästä teoriapohjasta sen verran vielä, että jos me ajatellaan tämmöistä lineaaritalouden näkökulmaa, ja me samaistetaan nyt tätä vähän tähän motivaatioteoriaan, eli meillä on tämmöinen itsemääräytymisteoria, self-determination theory, niin me voidaan hahmottaa näitä eri motivaatioita, ja kirjallisuuden pohjalta pystytään samaistamaan lineaarista logiikkaa niin tämmöiseen motivaation puutteiseen, eli käytännössä yrittäjillä ei ole motivaatiota, osalla yrittäjistä ei ole motivaatio siirtyä kiertotalouteen. Tai sitten meillä voi olla vähän enemmän ulkoisia motivaatioita, eli pyritään tekemään bisnestä, saavuttamaan taloudellista etua sillä, että toimitaan kestävän kehityksen tavalla. Se on niin kuin toinen vaihtoehto. Tai sitten voi olla sisäistä motivaatiota. Siirrytään kiertotalouteen, koska nähdään se itseisarvoisena. Okei. No ehkä ihan nopeasti tästä vaan meidän datasetista, eli me vertailtiin Suomea ja Japania tässä, 2 erilaista kontekstia, erilaiset kulttuurit, mutta regulaatio aika samankaltaista. Ja mihin dataan me pohjattiin tämä tutkimus, me tehtiin haastatteludataa, 27 haastattelua, joista 15 kappaletta Suomessa,
12 kappaletta Japanissa, haastateltiin pienten innovatiivisten yritysten, ennen kaikkea niiden perustajia, 8 yritystä Suomesta, 8 Japanista, tämä oli se datasetti. Ja ihan sillä tavalla lyhkäisesti näistä tuloksista, tuossa alapuolella näkyy tämmöinen, joka löydöksiä liittyen tämmöiseen ehkä kirjallisuudessa vallinneeseen näkökulmaan, eli kiertotalous on nähty sitten tämmöisenä instrumentaalisena, eli tapana edistää taloudellisia päämääriä, ja tähän löytyy erityisesti tuloksia aika paljon tuolta Japanista, vähemmässä määrin Suomesta, kun me tutkittiin nimenomaan vaateteollisuutta, siinä oli mukana vaatelainaamoja ja vastaavia operaatiomalleja. No sitten ennen kaikkea mikä oli vähän uusi näkökulma oli tämmöinen ecologically dominant logic, eli se, että priorisoidaan ympäristölliset ja sosiaaliset hyödyt, ehkä taloudellisten hyötyjen ohi jopa. Ja tähän sitten löytyi molemmista maista tukea, vähän erilaisia löydöksiä. Eli tuolta Suomesta enemmänkin oli tämmöistä eksplisiittistä kiertotalouden soveltamista, todella markkinoitiin sovellutuksia kiertotalouden mukaisina, kun taas Japanissa oli enemmänkin tämmöistä, jota me kutsuttiin masked sea approach, eli tämmöinen tavallaan vähän piilotettiin sitä kiertotalouden sovellutusta ja pyrittiin, ettei tehdä siitä niin isoa numeroa, että toimitaan kiertotalouden mukaisesti. Okei, mutta mä luulen, että nyt on aika siirtää puheenvuoro kollegalle. Eeva Vilkkumaa jatkaa tästä sitten liiketoiminnan analytiikan suhteen. Kiitos Max. Tosiaankin liiketoiminnan analytiikka seuraavana. Mitä sillä tarkoitetaan? Aloitetaan nopealla määritelmällä. Eli liiketoiminnan analytiikka pyrkii tukemaan parempaa päätöksentekoa siten, että hyödynnetään dataa ja myöskin analyyttisiä menetelmiä, niin kuin tuossa mainittu tilastotiede, matemaattinen mallinnus, optimointi, koneoppiminen, simulointi, päätösanalyysi ja peliteoria. Ja tässä on tämmöinen jo aika vanha kuva, mutta mielestäni hyödyllinen Gartnerin kuva, missä on jaettu analytiikka 4 eri tasoon. Eli meillä on siellä deskriptiivinen, joka kysyy, että mitä tapahtui, vaikka minkälainen myynti meillä oli jonkun tuotteen suhteen viime kuussa. Sitten meillä on diagnostinen, kysyy, että miksi tämä asia tapahtui, vaikka teimme markkinointikampanjan, oliko sillä vaikutusta meidän myyntiin. Ja sitten prediktiivinen, mitä tulee tapahtumaan. Eli nyt jos tehdään se kampanja, niin miten se vaikuttaa meidän seuraavan 3 kuukauden myyntiin. Ja sitten lopuksi on tämä preskriptiivinen, joka kysyy suoraan, että mitä tulisi tehdä, miten meidän vaikka kannattaisi kohdentaa meidän markkinointieurot, jotta meidän myynti olisi mahdollisimman korkealla tasolla. Ja nyt tämä Gartnerin kuva sanoo, että kun mennään tuosta deskriptiivisesta, eli käytännössä erilaisista dashboardeista ja muista visualisoinneista usein tuonne preskriptiiviseen päin, niin siellä vaadittu taitotaso kasvaa, eli menetelmät saattaa olla jonkin verran hankalampia, mutta sitten myös toisaalta ne liiketoimintavaikutukset on siellä isommat. Ja tämä on ehkä nyt se, mitä me yritämme sitten tehdä, eli keskittyä tuohon prediktiiviseen ja preskriptiiviseen puoleen tässä mallinnuksessamme erityisesti. No, tässä on vielä toinen kuva, joka ehkä auttaa hahmottamaan sitä, miten ajattelemme analytiikkaa. Tämäkin on jo 10 vuoden takaa, mutta ihan hyödyllinen frameworkki ymmärtämään, mitä sillä analytiikalla tarkoitetaan. Eli ajatus on, että se päätöksenteko on toki tärkeää, eli halutaan nimenomaan tukea parempia päätöksiä, mutta usein sellaisissa konteksteissa, missä on paljon dataa ja on niin kuin monimutkainen ongelma, jolloin me tarvitaan kvantitatiivisia menetelmiä hahmottamaan sitä ongelmaa ja myöskin teknologiaa ratkaisemaan näitä ongelmia. Ja analytiikka voidaan nähdä, että se on näiden 3 asian keskiössä, eli päätöksenteon, kvantitatiivisten menetelmien ja teknologian. No nyt sitten vähän kanssa tähän opetuspuoleen, mitä meillä opetetaan. Tässä on ehkä hieman sekaisin kandi- ja maisterikursseja, mutta me oikeastaan käsitellään 4 erilaista teemaa meidän opetuksessa. Ja ensimmäinen on tämä optimointi, eli käytännössä kuinka allokoida rajalliset resurssit sillä tavalla, että me saavutetaan jotkut asetetut tavoitteet mahdollisimman hyvin.
Ja optimoinnissa nimenomaan pointti on se, että niitä ratkaisuja on niin valtavan suuri määrä, ettei me voida vaan listata niitä kaikkia ja tarkastella niitä ilman mitään menetelmiä. Max puhui noista toimitusketjuista, meillä saattaa olla vaikka logistiikkaverkko, joka nyt sopii teidän aineeseen. Mietitään, että kuinka paljon tällä tehtaalla tuotetaan, mihin jakelukeskukseen se viedään, kuinka paljon viedään mihinkin ja kuinka paljon viedään johonkin varastolle, josta lähtee edelleen jälleenmyyjille. Niin tällaisessa tehtävässä on niin käytännössä ääretön määrä ratkaisuja. Niitä ei voida kaikkia listata ja hämmästellä niitä vierekkäin, vaan siihen tarvitaan optimointimalleja. Ja meillä on siellä muutamakin eri kurssi, Business Analytics 1. Siellä tehdään semmoista lineaarista optimointia, aika käytännönläheisiä tehtäviä. Se on kandikurssi, Business Analytics 2. Siellä otetaan nämä epävarmuudet mukaan. Simulointia yhdistettynä optimointiin, erilaisia todennäköisyysjakaumia, saattaa olla riskirajoitteita ja tämän tyyppistä, mikä on sitten varsinkin nyt, jos puhutaan siitä resilienssistä, joka oli mainittu tuolla meidän agendassa, niin tärkeää ottaa ne epävarmuudet huomioon. Ja nyt uutena kurssina alkaa tämmöinen kuin Prescriptive Analytics for Optimization, ja siellä on vielä tarkoitus ottaa enemmän tätä monitavoitteisuutta ja epälineaarisia optimointitehtäviä, eli mennä vähän vielä niihin vaikeampiin tehtäviin. Ja monitavoitteisuus on tietysti tärkeää nyt, kun puhutaan just resilienssistä, eikä vaan haluta tehokkuutta, vaan myös miettiä niitä resilienssiasioita, kestävyysasioita, jotka on Aallon strategiassa, Kauppiksen strategiassa ja erittäin keskeisiä myös meidän kursseilla. Niin tällaiselle ollaan nähty tarvetta. No toinen teema on sitten päätösanalyysi, ja siinä ehkä keskiössä on se, että niitä tavoitteita tosiaan on useampi kuin vain se yksi. Ja silloin on tärkeää pohtia, että miten me jäsennetään tavoitteita, niitä meidän fundamentaalitavoitteita, mitä halutaan, miten ne jaetaan osatavoitteisiin, tavoitteiden saavuttamista mittaaviin kriteereihin, ja kuinka me niin kuin ymmärretään niitä mahdollisia ristiriitoja erilaisten tavoitteiden välillä. Miten me mallinnetaan niitä? Miten me tuetaan päätöksentekoa tämmöisissä vaikeissa monitavoitteisissa tilanteissa? Ja siinä meillä on 2 kurssia, Decision Analytics for Consulting, jossa sitä opetan itse. Ja siinä on nimenomaan vielä keskiössä tämä, että rakennetaan sitä päätösmallia yhdessä päätöksentekijän kanssa. Eli ei niin, että otetaan datat ja mennään laboratorioon ja näppäillään ja tullaan päätössuositusten kanssa takaisin, vaan kun mietitään hankalia strategisen tason ongelmia, niin on tärkeää rakentaa se malli yhdessä niiden päätöksentekijöiden kanssa. Ja tätä nyt yritetään opettaa. Ja tämä on vedetty vasta kerran, mutta meillä on monta gradua jo lähtenyt tästä, että sitten opiskelijat on tehnyt ehkä oman työnantajan kanssa tämän tyyppisiä keissejä, ja se on hieno asia. Ja sitten on tuo Negotiation Analytics myös, jossa sitten pohditaan, että kun et ole vain yksin päättämässä, vaan siinä on joku, joka on ehkä vähän, hänellä on eri tavoitteet kuin sinulla, niin miten tällaisia prosesseja tukea. No sitten tietysti analytiikkaa ei ole ilman tätä palikkaa, eli tilastotiede ja koneoppiminen. Eli sitten kun meillä on oikeasti isot määrät kvantitatiivista dataa, niin miten me voidaan hyödyntää sitä ennustamisessa, luokittelussa, automaattisessa päätöksenteossa. Siellä meidän Data Science for Business 1 ja 2, isoja valtavia kursseja, varsinkin tuo 1. Siellä opiskellaan ihan klassista koneoppimista, tämmöisiä hyviä menetelmiä, että ymmärtää, mistä koneoppimisessa ylipäätään on kyse. Data Science for Business 2 on semmoista ihan niin kuin state of the art tekoäly, koneoppimista. Ja luennoitsija Pekka Malo, se on oikein semmoinen murheenkryyni hänelle, koska hän uudistaa sitä joka ikinen vuosi, jotta se on oikeasti aallon harjalla, mutta siinä riittää sitten hommia. Ja sitten meillä on aika uusi kurssi, tämmöinen kuin Forecasting for Methods for Business Analytics, ja siellä sitten keskitytään tähän prediktiiviseen analytiikkaan, aikasarja-analyysiin ja tällaisiin ennustamisen menetelmiin. Mutta kestävyysnäkökulmat myös meidän aineessa tärkeitä, eli kuinka huomioida analytiikassa myös tämän kestävyyteen, erityisesti ehkä ollaan keskitytty sosiaaliseen kestävyyteen ja eettisyyteen liittyvät näkökulmat. Siitä kurssi Analytics for Sustainability. Eli tämmöistä opetusta meillä, mutta hypätään sitten muutamaan tutkimusesimerkkiin. Me päätettiin tässä tehdä niin, että nivotaan tämän resilienssi- ja kasvun teemat tänne meidän esitysten sisään, ja tässä pyrittiin rakentamaankin resilienttiä strategiaa, joka myös auttaisi liiketoiminnan kehityksessä siinä mielessä, että tukisi myös tätä kasvua. Ja tämä on tämmöinen keissi, joka me tehtiin Nordea maksuliiketoimintayksikön kanssa. Tämä alkoi vuonna 2017, ja silloin maksuliiketoimintamarkkina oli hirveässä murroksessa, oli sääntelyympäristömuutoksia,
pelättiin, että Googlet ja muut tulee ottaa liiketoiminnan haltuun. Siellä oli kryptovaluutat, oli iso juttu ja blockchain ja kaikki puhui niistä silloin vielä eri tavalla kuin nykyään. Ja sitten myös asiakkaat alkoi tykätä tosi paljon semmoisesta helppokäyttöisyydestä. Niin sitten Nordea maksuliiketoimintaporukka halusi vähän hahmottaa näitä epävarmuuksia, rakentaa strategian, jolla he pärjäisivät tässä muuttuvassa ympäristössä. No me tuettiin tätä rakentamalla skenaariot. Tässä yhdistettiin semmoista ihmisen luovaa ajattelua ja sitten analytiikan kykyä niin kuin yhdistellä monimutkaista ihmisinfoa. Sitten strategiset tavoitteet. Tässä otettiin vähän pitkää lyhyttä tähtäintä, eli liikevaihtoa, mutta toisaalta asiakkaiden toiveita. No sitten tätä kasvua, eli skenaariot ei ole pelkkiä uhkia, vaikka välillä ovat niitäkin. Eli miten niin kuin tunnistaa sekä uhat että mahdollisuudet eri skenaarioissa, minkälaisia päätösvaihtoehtoja eri skenaariot voi meille antaa. Sitten emme ole vain lastuja laineilla, vaan voimme myös pyrkiä vaikuttamaan niihin skenaarioihin, kasvattaa jonkun skenaarion todennäköisyyttä, pienentää ehkä jonkun toisen niin kuin jossain määrin. Ja sitten tuli se analytiikka. Eli nyt kun kaikki tämä informaatio pitää jollain tavalla sovittaa yhteen, käytetään siihen analyyttistä mallia, saadaan sinne resurssirajoitteet ja kaikenlaisia epävarmuuksia, riskiasenteita, epätäydellistä informaatiota, skenaariotodennäköisyyksistä ja näin edespäin. Ja sitten päästään sinne päätössuositustasolle. Eli nähdään, että mitä ainakin kannattaisi tehdä noin vihreällä merkityt toimenpiteet, mitä ei missään tapauksessa näillä resursseilla tehdä, tuo punainen tuolla ja sitten vähän siitä väliltä, että mistä pitää enemmän keskustella. Ja tämä oli tämmöinen malli, mistä oli ihmisten tuottamaa dataa. Siellä oli ihan kunnon portfolio-optimointimalli. Paperi löytyy tuolta, niin voitte katsoa, että siinä on paljon matematiikkaa. Mutta tämä oli tämmöinen just fasilitoitu malli, missä se rakennetaan yhdessä päätöksentekijöiden kanssa. No sitten ihan toisiin teemoihin. Luova loikka-projekti, jossa Matti oli mukana myös, eli oli vähän niin kuin laitoksen sisäistä yhteistyötä tietojärjestelmien kanssa ja lisäksi Artsilta oli porukkaa, eli tämä oli vielä tämmöinen oikein aallon ylimenevä homma, jossa tutkittiin luovuuden taloudellisia vaikutuksia. Ja siinä erityisesti kiinnosti, meillä oli kyselytutkimusdataa eri firmoista, kuinka luovina ihmiset pitivät itseään ja myöskin kuinka luovina he näkivät, tai kuinka luovuutta tukevana he näkivät oman organisaationsa kulttuurin. Ja tästä oli sitten kyselyaineistoa ja me haluttiin linkata tämä kyselyaineisto näiden yritysten taloudelliseen menestykseen. Ja käytimme käyttökatetta siinä vastenmuuttujana ja käytettiin vähän erilaisia menetelmiä, joista tässä yksi esimerkki päätöspuumalli, tämmöinen aika perinteinen koneoppimisen malli. Ja siinä tämä menetelmä auttaa tunnistamaan, että mikä on se niin kuin tärkein muuttuja tässä tapauksessa sen kyselyaineiston kategoria, joka erottelee sitä aineistoa niin kuin oman toimialansa näkökulmasta muita yrityksiä paremmin pärjääviin tai huonommin pärjääviin yrityksiin. Ja tässä huomattiin, että se tärkein kategoria oli toi johtaminen. Eli jos johtaminen on keskimääräistä huonompaa, tämä luovan työn johtaminen, niin sitten valitettavasti todennäköisyys olla omaa alaa huonompi käyttökatteen mielessä on suurempi se todennäköisyys. Ja sitten taas, jos se on keskimääräistä parempi, niin päädyt tänne niin kuin parempiin bokseihin, eli rahallinen performanssisi on keskimääräistä parempi. Ja toisaalta huomattiin myös, että vaikka johtaminen ei olisi ihan mahtavaa, niin jos siellä on tosi luovia yksilöitä, niin silloin saatat kuitenkin päätyä hyvään tilanteeseen. Ja vastaavasti, vaikka johtaminen olisi mahtavaa, mutta ilmapiiri on huono, niin sitten saatat päätyä tuonne taloudellisesti vähän huonommin pärjäävien joukkoon. Eli taas tämmöistä luovaa ja kvalitatiivista dataa, mutta koneoppimismenetelmät sovellettuna. Ja viimeisenä vielä sitten voi ajatella, että tuo luovuus tuo meille sitä kasvua, mitä kovasti Suomessa kaipaamme. Ja sitten tässä ehkä puhutaan tietyllä tavalla resilienssistä, luonnon näkökulmasta, mutta myös kasvusta siinä mielessä. Nyt olemme lukeneet raportteja, että metsäala on vähän niin kuin ei ole siellä ihan kasvun kärkipäässä, niin voi olla, että olisi tarvetta ehkä sielläkin sitten katsoa optimaalisia toimintastrategioita. Tässä on katsottu, että millä tavalla metsänhoitoa pitäisi kehittää, jos halutaan yhtä aikaa pärjätä taloudellisesti hyvin ja toisaalta minimoida hiilidioksidipäästöjä.
Ja tässä näkyy, ehkä toi on informatiivisin nyt tämä vasemmanpuolimmainen kuva. Siellä näkyy, kuinka paljon siellä on puuta. Ja tässä on näitä eri strategioita. Toi katkoviiva on se, että ei niinku kiinnosta ikään kuin, toi kiinteä viiva on se, että ei ole niinku mitään väliä niillä hiilidioksidipäästöillä. Sitten katkoviiva on se, että hiilipäästöhinta on 40 €, ja sitten tämä punainen katkoviiva on se, että se on 80 €. Eli tästä näkee, että jos hiilelle ei ole mitään väliä, niin sitten tehdään tämmöistä harventamista silloin tällöin. Jos taas on tämä keskihinta hiilidioksidille, niin silloin harvennellaan ja sitten aina tuossa saadaan 50 vuoden välein tämmöinen avohakkuu. Ja sitten taas kalliilla hiilihinnalla niin ei harvenneta ollenkaan ja tehdään 250 vuoden välein avohakkuu. Että tämmöisiä ihan kiinnostavia tuloksia. Hirveän hankala ongelma, koska siellä on valtava semmoinen metsämalli, jossa mietitään, että miten metsä vastaa, kun sitä eri tavoin hakataan. Hirveän kompleksi ongelma, ei pysty ihan normaalilla tavalla optimoimaan, joten käytettiin tämmöisiä niin kuin edistyneitä koneoppimismalleja, vahvistusoppimista ja tätä simulaatiomallia sillä tavalla, että löydettiin sitten optimistrategia. Siellä on kysymys. Joo. Täällä odotetaan salissa mikrofonia kysyjälle. Noin. Eli terve kaikille. Mä oon tehnyt töitä energia-alalla ja algoritmien kanssa, ja meillä on vähän running joke töissä aina, että kun on niin päästöoikeuksien hinnat nousi 100 €, sitten poliitikot päätti, että no se on liian korkealla, nyt se menee liian. Kokeilitteko te 100 koskaan tai vähän yli 100, että mitä siitä kävisi? Nyt mun pitää sanoa, että mä en ollut mukana tässä kyseisessä paperissa, mutta mä luulen, että toi 80 näyttää mun silmää vähän siltä, kun sieltä on hävinnyt toi toinen kokonaan toi harventaminen, niin toi näyttää mun silmää vähän siltä, että toi on ikään kuin semmoinen reunastrategia, että tosta ei välttämättä muutu enää toi, mutta en mene vannomaan. Voit ottaa tuohon Olli Tahvoseen tai Suomisen Anttiin tai Pekka Maloon yhteyttä, niin he varmasti osaa kertoa siitä. Joo, kiitos vastauksesta, oli tosi hyvä vastaus. Mielenkiintoinen, että tuollaista tehdään, siis tosi hyvä idea. Joo. Ja he ovat jatkamassa tätä ja tehneet tästä muutamia papereita, ja tämä on kyllä tosi kiinnostavaa. Että se, mitä mä oon yrittänyt heiltä kysyä, että jos ottaisi niin kuin biodiversiteettiasiat tähän, niin se saattaisi jonkin verran muuttaa tätä, mutta se on varmaan aika vaikea niin kuin kvantifioida, mitä se biodiversiteetti on, mutta en tiedä, katsotaan, nähdään mitä sieltä tulee. Nyt olen pölpöttänyt oman osuuteni. Yksi kysymys vielä tässä. Odotetaan vielä mikrofonia. Sieltä Kanerva antaakin ihan siitä takaa. Joo, Raimo Voutilainen. Oikeastaan ei ole kysymys, vaan eräänlainen kommentti. Oli mielenkiintoista huomata, että Nordean maksuliikepuolen kanssa olette tehneet skenaariotutkimusta. Se on sikälikin mielenkiintoista, että pankit ja vakuutusyhtiöt tänä päivänä käyttää hyvin paljon skenaarioita niin kuin omassa riskienhallinnassa. Joo. Se on ihan niin kuin lakiset, siis valvojan puolesta ihan pakkokin tehdä, ja se pitää tehdä hyvin. Että mukavaa, että skenaarioita käytetään muutenkin kuin ihan pakosta. Kyllä, se on ihan samaa mieltä. Ja tässä oli ehkä vielä, mentiin vähän sellaiselle linjalle, että nämä oli aika sellaiset niin kuin kattavat ja melko kvalitatiivisetkin skenaariot. Et ei ollut sillä tavalla, että otetaan ehkä jotain kvantitatiivista trendiä ja sitä heilutellaan, vaan ruvettiin miettimään aika laajasti, minkälaisia epävarmuustekijöitä tähän liiketoimintaan saattaa vaikuttaa. Niin se oli myös sikälikin aika mielenkiintoinen projekti. Kiitos. Kiitos Eeva. Minä puhun vähän tietojärjestelmistä sitten ja niiden opetuksesta ja tutkimuksesta. Eli meillä tämä tietojärjestelmien opetus ja tutkimus jakautuu digitaalisten palvelujen kehittämiseen, eli ihan palveluiden suunnitteluun, miten niitä tehdään hyvin, sitten yhä enemmän digitaalisten tuotteiden hallintaa, miten peliä hallitaan, miten sieltä saadaan aikaiseksi tulovirtoja, miten ihmiset jaksaa käydä joka päivä pelaamassa, tai sitten miten esimerkiksi pankissa voi tehdä asiat niin, että se on helppoa ja kätevää ja niin poispäin. Sitten sosiaalista mediaa ja aika paljon katsotaan alustataloutta, tekoälyliiketoiminnassa yhä enemmän
on tässä mukana meillä näissä kehityksissä ja mietitään niitä asioita. Sitten digitaaliset liiketoimintamallit on aika iso osa tätä. Eli on helppoa esimerkiksi laittaa paljon rahaa tekoälyyn, mutta sitten sitä pitää vähän miettiä myöskin, että mitä mielekästä sillä voi tehdä ja miten siitä voi tulla tulovirtoja, eli miettiä sitä liiketoimintamallia, joka tähän liittyy. Sitten digitalisaation johtaminen on 3. pääteema, eli digitaalinen transformaatio. Tästä puhutaan paljon ja kaikki sitä tekee, mutta se on hyvin eri vaiheissa, eri paikoissa ja erilaisissa yrityksissä. Tässä riittää tekemistä vielä 10-15 vuodeksi. Ja sitten meillä on aika paljon konsultointia ja järjestelmien käyttöönottoa. Edelleen oli konsultointia kvantitatiivisesti. Meillä on jonkin verran tätä, mutta sitten aika paljon ihan sitä, että miten näitä asioita voidaan tehdä. Miten se toiminnanohjausjärjestelmä saadaan käyttöön, keille sitä pitää kouluttaa ja mitä siinä on vaikeaa. Nämä on sinänsä hämmentäviä asioita, että olen tutkinut noita toiminnanohjausjärjestelmien käyttöönottoja jostain vuodesta 1998 asti. Ja aina ne ongelmat on samoja, eli siellä tiedetään, että käytetään liian vähän resursseja, sitten jossain vaiheessa panikoidaan ja sitten ruvetaan tekemään liian kiireesti sitä ja koulutetaan liian vähän ja sitten ollaan pettyneitä, kun se otetaan käyttöön, kun se ei ole tarpeeksi hyvin. Ei ollut mietitty ihan loppuun saakka ja sitten ei ole koulutettu tarpeeksi hyvin. Ja tämä on siitä kiva, että se voi aina sanoa etukäteen, että tässä tulette töppäämään. Tämä on tämmöistä prediktiivistä, kvalitatiivista analyysiä ja harvoin menee pieleen. Minä uskoisin, itse asiassa kun tuossa 5 vuotta sitten katsottiin näitä tehdä uusi hanke, niin oli toiveessa, että olisi ollut erilaisia ongelmia, mutta ne on aina samanlaisia. Sitten järjestelmän käytön ja luopumisen haasteet. Tämä on tämmöinen kiinnostava juttu, että meillä tutkitaan tätä, että se on aika vaikeaa päästä eroon järjestelmästä. Ne, jotka on tehnyt ja hallinnoinut järjestelmää jossain yrityksessä, niin siellä on yhdessä ihmiset sanoo, että järjestelmät on huonoja ja vanha-aikaisia, mutta sitten kun sanoo, että no otetaanpas nyt tämä ja tämä osa pois sieltä, niin se löytyykin puolustajia sille, että minun työtehtävänsä on ihan välttämätön. Tämmöistä kun tehdään 10-15 vuotta, niin paljastuu, että meillä on 200 järjestelmää, jotka on hyvin paljon päällekkäisiä, päällekkäistä toiminnallisuutta ja se aiheuttaa ongelmia. Mutta sitten jollekin se on tosi tuskallista luopua siitä. Muistan kauan sitten vakuutusyhtiöstä, kun tutkittiin, että pitäisi uusia, ihan opiskelijaprojekteja pitäisi uusia tämmöinen järjestelmä. Se oli paljon se tämmöinen juttu, että tämä oli siis kauan sitten jossain turkulaisessa vakuutusyhtiössä, enää muista nimeäkään, mutta se sanottiin, että että se olisi hyvä uusia, mutta meiltä kyllä katosi tämä ohjelman lähdekoodi 10 vuotta sitten, ja tällä hetkellä sitä vaan ajetaan, että illalla laitetaan se juttu menemään sen, että se on aamulla vastaus, ja me ollaan tyytyväisiä vastauksia, me ei tiedetä, mitä se tekee. Ja tämmöistä on muuten jännittävää luopua ja kallista. Tietoturvajohtamisongelma on nyt tämmöinen uusi, kovasti noussut asia, ja tulee senkin uskalla ennustaa, että 10 vuoden päästä, kun pidetään uudestaan, niin tämä on edelleen ongelma. Sitä meillä pyritään, ja tämä on hyvin voimakkaasti, aika paljon nähdään teknisenä ongelmana se tietoturva, mutta se on kyllä hyvin pitkälle johtamisongelma. Mitä me opetetaan, niin tässä on esimerkkikurssina pääosin meidän maisteriohjelmasta, mutta esimerkiksi tätä tietojohtamista ja tiedonhallintaa meillä on myös Kandissa. Meillä on ohjelmointia tuolla Kandissa myöskin ja tiedonhallintaa. Sitten meillä on tosiaan itse vedän esimerkiksi tätä projektihallintaa ja konsultointia. Sielläkin on aina kiva, kun meidän opiskelijat kertoo toisilleen, mitä he tekevät. Ja se on hyvin jännää, kun he kertovat. Minulla tässä nyt oli tämmöinen pieni hanke, että pistin Nokialle jonkun ison järjestön pystyyn ja miten se toimii. Ja välillä tuntuu hurjalta, kun opiskelijat kertoo. Tai yksi kertoo, että hän oli täysin kylmiltään mennyt, itse asiassa johtamisen opiskelijalle. Hän oli mennyt vetämään tämmöiseen kansalliseen urheiluorganisaatioon niin järjestelmähanketta. Ja siinä tulee aika isoja juttuja esille. Esimerkiksi on business intelligencea, etiikkaa, mitä saa, mitä ei saa tehdä, uskotaan edelleen, että tämäkin on ihan tärkeä asia tulevaisuudessakin, ja sitten tätä turvallisuutta. Ja meillä on nyt semmoista, mitä on pyritty kasvattamaan nyt, on toi palvelujen suunnittelu ja palvelujen hallinta. Eli tämä on sitä, mikä on aikaisemmin ollut pitkään esimerkiksi Tutalla
ja computer science teknisempänä, me pyritään näkemään sitä toista puolta, miten yhdistetään se, että mehän siis oikeasti yritetään saada sitä, että mitkä on ne yritysten vaatimukset ja ongelmat, ja miten ne käännetään sitten, niin kuin selitetään niin, että se tekninen ongelma saadaan ratkaistua siellä taustalla, tai miten ne muotoillaan niin, että niin tekniikalla voidaan näitä ongelmia hoitaa. Sitten meillä voi ottaa hyvin pehmeän tai hyvin niin kuin teknisen näkökulman tähän, eli meillä on mahdollisuus ottaa ihan kovaa tietotekniikkaa tuosta naapuritalosta ja esimerkiksi sitä koneoppimista tai sitten kehittynyttä ohjelmistosuunnittelua ja näin poispäin. Ja laki on myöskin semmoinen, mikä liittyy tähän, eli tiedon turvaaminen ja aineettomat oikeudet, ja nämä on aika tärkeitä, nämä liittyy suoraan esimerkiksi tuohon tosiaan näihin eettisiin kysymyksiin, mitä saa, mitä ei saa tehdä. Näissä voi tulla isoja vahinkoja, jos ei niitä tehdä. Meillähän on Suomestakin esimerkkejä esimerkiksi sitä vastaamaan, että mitä tapahtuu, jos ei tämmöistä tehdä. Jup. Täältä olisiko vielä hetken mikrofonilla. Mielenkiintoista kuulla, että olette miettineet tätä eettistä näkökulmaa. Muistan silloin, kun itse opiskelin, siitä on 15 vuotta, niin ehkä mä oon yksi nuorempia täällä teidän joukossa, näyttää siltä ainakin hiusten värin perusteella, mutta silloin ei hirveästi etiikasta puhuttu. Ja mä oon nyt itse tehnyt töitä algoritmien kanssa sen koko työurani tähän mennessä, ja semmoinen juttu, mikä tulee itsellä mieleen, on se, että jos sitä etiikkaa ei niin kuin suunnitella sinne algoritmeihin mukaan, niin kuin suunnitteluvaiheessa, niin sitä on turha sinne yrittää jälkikäteen laittaa. Et se on vähän sama kuin, että jos neuroverkko ajattelee semmoisen koneoppimisen mallina, jota ei ole suunniteltu testattavaksi, että se on testaamaton, että sitä ei oikeastaan voi testata, niin samalla tavalla voisi ajatella, että etiikka ja algoritmit, jos sitä ei suunnittele sitä eettistä näkökulmaa sinne, vaan tietojärjestelmiä suunnitellaan tai erilaisia systeemejä suunnitellaan siitä näkökulmasta, että ensin mennään eteenpäin ja sitten katsotaan, että etiikka voisi lisätä jälkikäteen. Niin miten se näkyy esimerkiksi tässä Ethics in Digital Innovation-kurssissa, jos saa kysyttelemään ihan konkreettisen kysymyksen? No, me itse olen tutkinut jonkin verran design-etiikkaa, eli sitten siellä pitää miettiä semmoisia asioita, niin kuin että onko tämä, mitä mut käskettiin, tällä nyt käsketään minun suunnittelemaan tämmöinen järjestelmä, joka kertoo, että minkälainen mitä on ilmanlaatu autossa, tai montako ihmistä siellä istuu. Niin onko se eettisesti oikein, että se myydään sitten mainostajille? Niin tämmöisiä pitää miettiä silloin, kun käsketään, niin kun sun pitää suunnitella tätä, ja kun sä alat suunnittelemaan, niin onko se oikein tai väärin, onko se laillista, ja ne on siinä vaiheessa tosiaan otettava huomioon. Tämähän on aika hankalaa, että jos ajattelee, että olet nuori suunnittelija, ja töitä ei ole tällä hetkellä kamalasta, niin jos sanotaan, että pitää suunnitella epäeettinen järjestelmä, mitä sitten? Mutta me ainakin kerrotaan, että nämä on tosiaan, ei niitä voi jälkikäteen tosiaan ottaa sinne, vaan se, että se on mietittävä etukäteen, että kerätään täältä laittomasti tietoa, käytetään sitä onko todennäköistä, että käytetään väärin tätä tietoa. Ja tämähän ei ole ollut mitenkään muodikasta, jos katsotaan vaikka näitä isoja amerikkalaisia alustajättejä, niin niillä ei ole hyvin voimakkaana ollut tämmöinen näkökulma tähän, mutta mä uskon, että tässä toivottavasti Eurooppa ei löysää liikaa näissä asioissa. Eurooppa on edellä ja se voi jonain päivänä esimerkiksi tekoälyn kanssa, niin se voi olla hyväkin juttu, kun mietitään vähän mitä tehdään jo etukäteen, eikä sitten jälkikäteen huomata, että oho, tuli vähän töpättyä. Täältä tuli Presemosta myöskin kysymys liittyen tähän uusien tietojärjestelmien käyttöönottoon, että opetetaanko muutosjohtamista? Kyllä, se on ihan keskeinen osa sitä, eli se, että miten ihmiset saadaan tekemään. Muutosvastarinta oli jo, sanotaan 10-15 vuotta sitten hyvin yleinen aihe näissä, ja että se ei ole aina vastarinta. On monesti ihan järkevää vastustaa näitä hankkeita. Ja ihmisillä on mielekkäitä tapoja vastustaa niitä, että kaikki uusi, mikä tulee, niin ei ole järkevää. Että kyllä siellä pyritään, ja sitten kerrotaan, miten sitä muutosta saadaan, miten ihmiset saadaan innostumaan siitä, mutta myöskin mietitään kriittisesti, että onko tämä nyt, voiko tästä tulla rahaa. Että konkreettinen esimerkki, jos nyt ajatellaan, että tällä hetkellä arvoja, että muutama 1000 miljardia käytetään tekoälyyn, niin jos ajatellaan, että sitten sillä parhaat niin kun tuottavuusasiat on sitä, että sillä voi tuottaa nopeammin markkinointiviestintää ja sitten
koevastauksia verkkoon, tai verkossa tehtäviin kokeisiin yliopistossa, niin nämä ei ole ihan 1000 miljardin bisneksiä. Ollaan tarkastelemassa näitä tietojärjestelmiä, mutta minulla olisi kysymys niin kuin yleisemmin laitosjohtajalle hyvä kysymys. Näin Aallon sisäisestä yhteistyöstä, että minkä yksiköiden ja laitosten kanssa olette yhteistyössä. Tässä on tuta vilahtanut monta kertaa, eli ymmärrämme, että tuotantotalous on hyvin tärkeä insinöörikorkeakoulujen puolella. Voisi kuvitella, että systeemianalyysin laitos on erittäin tärkeä. Ja sitten täällä kauppakorkean puolella voisi kuvitella, että johtaminen ja ehkä taloustiede olisi, että jos tähän saisi vähän valaistusta. No, tässä nyt pitää olla tietysti varovainen, että mitä kaikkea sanoo, mutta kyllähän me tehdään paljon. Siis tuo tietojenkäsittelytiede on hyvin lähellä, että esimerkiksi informaatioverkostot, meidän opetus on hyvinkin lähellä sitä tietojärjestelmissä. Tutaa lähellä monet asiat. Siis edellinen Tutaan laitosjohtaja oli meidän alumni Risto Rajala. Sitten kyllä johtaminen, siis iso osa tästä on johtamista. Meillä on analytiikassa tällä hetkellä jaetut professuurit sekä johtamisen että laskentatoimen kanssa. Ja markkinoinnin kanssa on yhteinen jaettu lehtoraatti. Että kyllä markkinointi on siis hirveän paljon markkinointia, jos ajatellaan, että se oli 15 vuotta sitten oli niin kuin, se oli markkinointikampanjoiden suuntaan. Nyt se on hyvin paljon mittaamista, erilaisia järjestelmiä toteutuksia tällä. Me tehdään tosiaan suunnittelun kanssa tuossa Artsissa tehdään paljon yhteistyötä. Siellä on semmoinen ongelma, että jos meillä on esimerkiksi, meillä tulee maistereita 140 sisään vuodessa ja heillä on sitten kurssi, jossa opetellaan suunnittelua ja siellä on 8 henkeä voidaan ottaa siellä, niin se rajoittaa näitä, mutta heiltä meillä esimerkiksi vieraille luennoitsijoita. Ja tietyt tekniikan alat on myöskin, mutta tosiaan kyllä nämä systeemianalyysilaboratorio ja toi computer science on niin kuin ne vahvat. Mä lyhyesti puhun muutamasta meidän hankkeesta. Nämäkin liittyy näihin resilienssiin ja turvallisuuteen, niin meillä on tämmöisiä juttuja, että esimerkiksi perinteinen turvallisuuskoulutus ei ole innostava ja houkutteleva, ja tätä yrittää houkuttelevaksi tämmöisillä tutkimuksilla. Meillä on virtuaalista pakohuonetta rakennettu ja testattu yliopisto-opiskelijoiden kanssa, ja siinä on tehty ihan tämmöisiä niin kuin esimerkkejä, tämä on hyvin, hyvin simppeli, karkea esimerkki, mutta että silloin tehdään skenaarioita ja myöskin henkilöstölle yliopistolle, että joku tulee kysymään, että saanko tulla sun kanssa yhtä aikaa ovesta sisään, ja sitten kävellään siellä ja yritetään saada selvilleen skenaarion avulla niin kuin salasanoja tai päästä johonkin avoimelle koneelle. Ja nämä on hyvin opettavaisia. Ollaan nähty, että se on opettavaista ja hauskempaa. Itse olin mukana tämmöisessä virtuaalisen turvallisuusympäristön hankkeessa. Tuossa on siis tuossa alemmassa kuvassa on tämmöinen, että joku yrittää saada accessia virtuaaliympäristössä. Ja tuossa ylemmässä kuvassa on toi veturinkuljettaja harjoittelee palon sammuttamista virtuaaliympäristössä. Ja se on muuten aika paljon myöskin kestävämpää kuin se, että he menisivät oikeasti jossakin, jos on tulipaloja, tai poltetaan siellä, kun he katsoo ja se antaa hyvin todenmukaisen kuvan, ja itse asiassa pitivät hyvin paljon, ja se voidaan harjoitella paljon enemmän näin. Eli voidaan näissä, vaikka tämmöisessä virtuaaliympäristössä tehdä realistisia ja turvallisia kokeiluja kriittisistä tilanteista. Tosin muista, kun jo kauan sitten tehtiin tämmöistä, oli joskus Rotterdamissa kauan sitten, ja se tehtiin ylenporausraatossa tämmöistä, ja siellä sitten tehtiin skenaariot, jossa se tuhoutui sen lautta, niin se oli vähän rasittavaa, kun ne simulaatiossa, kun ihmiset teki virheen, ja ne räjäytti sen lautan, niin sitten kun ne teki uudestaan, sitten ne edelleen teki sen saman virheen. Ja se olisi ollut aika kallista lystä, jos ne olisi tosi tilanteessa. Ja tässä on ideana, että tehdään yleisiä koulutusympäristöjä, joita voi räätälöidä erityisen tarpeisiin. Sitten tekoälysovelluksia tässä. Meillä on esimerkiksi robotti, eli tuo Kalle tuossa on tuommoinen robotti, joka oli tuolla hotellissa niin Hanasaaressa kokeiltavana, ja me sitten mittailtiin, mitä se tekee. Ja siinä katsottiin juuri, niin kuin, että miten ihmiset, miten he tykkää toimia tai mitä he kokee, kun robotti tekee asioita, sekä asiakkaat että työntekijät. Ja sitten tuossa on autonomista ajamista on tutkittu, ja sitten osaamisen eroosio. Tämä on minusta mielenkiintoista. Meillä on tutkittu tosiaan automaatiossa osaamisen eroosiota. Ja tämä oli itse asiassa
tutkimus oli siitä, että miten tehdään niin kuin laskentatoimen järjestelmä. Yhä automatisoidaan, jolloin ihmiset osaa vähemmän ja vähemmän, kunnes jossain vaiheessa ollaan saavutettu sellainen taso, jolla kukaan ei tiedä, mitä se järjestelmä tekee, ja sitten ei oikeastaan tiedetä, että sitten niin kuin ihmiset ei osaakaan. Jos jotain menee pieleen, niin ei osaa tehdä, ja sitten pitäisi keksiä jotain uutta, miten se toimii. Tämmöistä tulee näkemään paljon nyt, kun keksitään uudenlaisia tekoälyprosesseja. Eli ne saadaan toimimaan hyvin, ja sitten niin kauan kun ne toimii, niin kaikki on hyvin, mutta sitten kun ei toimi, niin sitten ei tiedä yhtään, mitä tehdään. Tuo oli itse asiassa näistä. Sitten minulla on pieni mainos. Meillä on kesäohjelma Information Technology Program, jota on tajusin tässä kesällä, kun meillä oli 30-vuotisjuhla, että minä olen 20 vuotta johtanut sitä ja Jyrki valinnut sitä ennen 10 vuotta. Nyt se vähän uusia tuuleja tulee siltä, mutta siellä on 2 täyskesäohjelmaa, että siellä voi suorittaa sivuaineen joko kandiin tai maisteriin, ja siellä voi tutustua tietojenkäsittelypalveluihin tai sitten niin tämmöiseen strategian suunnitteluun. Tämä on sillä lailla mielenkiintoista, että tässä näissä tehdään yrityksiin sitten iso harjoitustyö, ja aika monet on löytynyt sieltä ensimmäisen työpaikkansa sen perusta, varsinkin ulkomaiset opiskelijat. Ja tästä sitten Max jatkaa vähän sen elinikäisen oppimiseen. Joo, kiitos Matti. Eli nyt vähän tuosta tosiaan elinikäisestä oppimisesta ja liikkeenjohdon koulutusohjelmista, jotka on sitten järjestänyt. Meillä on tämmöinen organisaatio Aalto Executive Education and Professional Development, itsenäinen osakeyhtiö, jonka Aalto omistaa, niin sitä kautta toteutetaan näitä liikkeenjohdon koulutusohjelmia. Siellä koulutetaan yritysten asiantuntijoita ja johtajia, avainhenkilöitä, niin meidän laitokselta on kanssa kontribuoitu näihin Aalto EEN-ohjelmiin sitten aika laajalti. Tässä on joitakin esimerkkejä, mutta tämä ei ole millään tavalla kattava lista. Siellä on analytiikkaa, kyberturvallisuutta, tekoälyä, sitten on toimitusketjun johtamista, logistiikkaa, prosessien johtamista ja niin edespäin. Aika paljon erilaisia ohjelmia. Tämmöisiä ohjelmia on erityylisiä, eli niitä on tämmöisiä avoimia ohjelmia, joihin voi ilmoittautua tai lähteä mukaan eri yrityksistä osallistujia, ja sitten on yrityskohtaisia ohjelmia, jotka on räätälöityjä yrityksen tarpeisiin. Meillä on esimerkiksi yksi ohjelma, tämmöinen World Class Supply Chain, jossa koulutettiin reilu 200 yhden suuren suomalaisen teollisuusyrityksen asiantuntijaa liittyen toimitusketjun johtamiseen. Ja sitten on tämmöisiä niin sanottuja tutkinto-ohjelmia, tämmöisiä MBA, EMBA-ohjelmia. Mulla on esimerkki yhdestä liikkeenjohdon koulutusohjelmasta tässä, tämmöinen Future of Supply Chain Management and Logistics, että vähän nähdään, miltä sellainen ohjelma voisi näyttää. Tämä on tämmöinen, joka on toiminut 8 vuoden ajan. Se on konsortio-ohjelma, eli siinä on useampi, vuosittain ollut 3 tai 4 suomalaista yritystä mukana, joista on ollut tiimi tai useampi tiimi osallistujia tässä. Ja tämä on 0,5 vuoden pituinen koulutusohjelma, josta kukin moduuli, 4 moduulia, niiden kesto on suurin piirtein 2 päivää. Ensimmäinen moduuli on täysin online-ympäristössä, osittain itseopiskelua, ja sitten nuo moduulit 2, 3 ja 4, niin ne on sitten tapahtuu pääsääntöisesti tuolla Aalto Executive Educationin tiloissa. Käydään läpi keskeisiä teemoja toimitusketjun johtamiseen liittyen, erityisesti moduuleissa 1 ja 2. Sitten lähdetään katsomaan sidosryhmäyhteistyötä, vuorovaikutussuhteiden johtamista 3. moduulissa, mennään kestävään kehitykseen. Ja 4. moduulissa sitten ennen kaikkea tämmöisiin teknologioihin, millaisia tulevaisuuden ja myös tämän hetken teknologioita on käytössä yrityksissä ja miten niitä voidaan hyödyntää toimitusketjujen parempaan johtamiseen. Siellä on tekoälyä, koneoppimista, robotiikkaa ja niin edespäin. Mä luulen, että Eeva taitaa jatkaa tästä sitten. Yes, kiitoksia. Tässä vähän tietoa siitä, että minkälaisiin tehtäviin meiltä valmistutaan, aika monenmoisiin, koska tässä on niin kuin Mattikin tuossa alussa varmaan sanoi, että meiltä tulee ihmisiä, jotka niin kuin ymmärtää sekä bisnestä tai yhteiskunnallistakin päätöksentekoa, että myöskin tätä analytiikkapuolta, niin siinä on eväitä monenmoiseen. Tuossa on nyt nostettu analyytikko, ja sitten siellä on konsultteja, toki tulee paljon projektipäälliköitä, tuotepäälliköitä ja sitten vielä ehkä erityisesti nyt
logistiikan puolelta sitten tätä toimitusketjuhankinta logistiikkapäällikköporukkaa. Sitten on tuorein selvitys Suomen ekonomeilta työllistymisestä, eli se vuoden 2024 selvitys ei ole vielä tullut. Mutta periaatteessa hyvin työllistytään meiltä. Eli tässä on tämmöinen, että 70% valmistuneista oli löytänyt ensimmäisen työpaikan ennen valmistumista. Tämä on niin kuin hyvä asia, mutta meille myös hankala asia, koska opiskelijat on tosi paljon kiinni siellä työhommissa. Yritetään heitä sitten saada kuitenkin myös kampuksella käymään. 15% oli tosiaan työ jo ennen kuin he tulivat tänne, ja 10% löysi sitten hyvin pikaisesti valmistumisen jälkeen. Ja vuoden kuluttua tosiaan 95% työllistyneinä, suuri osa pysyvässä työssä. Ja 98% vastaajista kokonaisuudessaan tyytyväisiä tutkintoja. Tämä on tietysti meille valtava hieno uutinen. Kuten sanottu, niin näitä tilastoja ei ole tullut vuodelta 2023, mutta sellainen tieto meillä on, että tieto- ja palvelujohtamisen maistereilla oli korkeimmat aloituspalkat kauppakorkeakouluista valmistuneilla vuonna 2024. Ja tämä on siis Suomesta kokonaan, eikä pelkästään Aallosta. Semmoiset näkymät. Sitten Matti voisi vielä kertoa vähän kasvuteemoista. Joo, eli mulla on vielä pieni mainos tässä. Eli me ollaan aloittamassa tämmöistä digitaalisen kasvun keskusta täällä meidän laitoksella, kun me ollaan huomattu, että vähän huonoa on ollut tämä kasvu Suomessa. Ja me oltiin, että ei ole varmaan mielenkiintoista kuitenkaan miettiä esimerkiksi, miten leikataan tietojärjestelmällä erilaisia asioita. Me lähdetään sitten tätä kasvua katsoa ja ollaan perustamassa hyvin käytöläheistä tutkimuskeskusta digitaalisen kasvun mahdollistamiseen ja tulee toimimaan läheisessä yhteistyössä yritysten kanssa ja mahdollistaa opiskelijoille käytännön digitaalisiin ongelmiin tarttumiseen. Ja näitä on aika laajasti. Näitä tulee tosiaan, voi tulla hyvin analytiikkaa, sitten voi tulla tietojärjestelmää tai johtamisongelmia tai sitten jotain tosiaan supply chain ongelmia. Ja keskustelun toiminta alkaa ensi keväänä. Mä oon nyt alettu kontaktoimaan tiettyjä yritysihmisiä ja sitten tiettyjä ulkomaisia tutkijoita, joiden kanssa meidän on tarkoitus toimia tässä yhdessä. Ja pysykää kuulolla. Me lupaamme, että helmi-maaliskuussa tapahtuu jotakin tässä. Tähän halusimme lopettaa. Kiitoksia ja sitten voi kysymyksiä ja sitten tuutteko tänne. Moi, Anna Sunikka, entinen tämän laitoksen opiskelija. Tosi mielenkiintoinen esitys ja mielenkiintoista päivittää tiedot, mitä täällä on tapahtunut. Ihan muutamia kysymyksiä, itse 2 kysymystä. Miten, kun yliopistossa sanotaan, korkeakoulussa sanotaan, että opetuksen pitäisi perustua tutkimukseen, miten se näkyy teillä? Toki näytitte näitä muutamia esimerkkejä, mutta ihan konkreettisesti silloin, kun suunnittelette kursseja tai opintokokonaisuuksia, kuinka se näkyy. Ja sitten toinen kysymys, silloin kun teidän ohjelmia uudistatte, niin mistä teille tulee ne triggerit? Miten te skannaatte tulevaisuutta? Miltä niin kuin tulevaisuus näyttää? Tuleeko ne ulkomailta, tuleeko ne teidän yhteistyökumppaneita vai mistä? Kiitos. Kiitos, hyviä kysymyksiä. Mä voisin ehkä vastata omalta puolelta. Meillä kursseista, just vaikka se Decision Analytics for Consulting, se on niin kuin perustuen ehkä omassakin tutkimuksessa uusimpiin kehitettyihin menetelmiin. Ja varmaan kaikki meistä käyttää niin kuin tutkimuksesta löydettyjä niin kuin esimerkkejä ja kursseilla myöskin, koska se on aina myös opiskelijoille kiinnostavampaa nähdä jotain sellaisia esimerkkejä, jotka on oikeasti relevantteja myös tutkimuksen näkökulmasta. Sitten meillä on yksi kurssi, mitä mä en nyt maininnut tuossa ollenkaan. Meillä on Current Topics in Analytics Research, jossa sitten nimenomaan luetaan niin kuin uusimpia artikkeleita ja opiskelijat itse pitää esitelmäartikkeleista ja opettaa muille. Et sillä tavalla pääsee kiinni siihen uusimpaan tutkimukseen ja myös niin kuin ymmärtää sitä akateemista esittämistä. Toinen kysymys uudistamisesta. Me aloitettiin aika hiljattain toi Business Analytics, joka on koko Kauppiksen ohjelma, niin siinä vaiheessa just benchmarkattiin aika laajasti ulkomailta, että minkä tyyppistä opetusta tällaisissa ohjelmissa on. Ja sitten niin kuin Matti viittasi tähän evolutiiviseen kehittämiseen, että sellaista me tehdään aina 2 vuoden välein.
sillä tavalla, että just seurataan paitsi muita kouluja, yliopistoja, myös siitä tutkimusta, että mihin se on menossa ja mitä ne kiinnostavat teemat on ja miten sen pitäisi näkyä meidän opetuksessa. Ja meillähän on siis, nyt kun on taas joka toinen vuosi, kun tehdään tätä, niin meillä on ohjelmaryhmät, joissa on sekä opiskelijoita että sitten alumneja, jotka on kuitenkin valitettavasti aika kiireisiä, että heitä on vaikea saada tänne, mutta pyritään skannaamaan tätä kautta, että mitä pitää opettaa. Ja seurataan tietysti tosiaan, mitä maailmalla tehdään. Mutta mä luulen, että me jotenkin ollaan tässä, että tehdään oikeita asioita. Mulla oli eilen tohtoriopiskelija, joka oli MIT:stä valmistunut maisteriksi, ja sanoi, että hän haluaa tulla Eurooppaan, ja sanoi, että hän oli katsellut, että missä voisi olla semmoisia bisneskouluja, joissa tehdään niin kuin käytännön töitä ja sitten myöskin voi tekniikan kanssa pelata. Ja sanoi, että niitä ei Euroopasta hirveän monta löydy, että me jää ehkä jossain määrin Saint Gallen ja muutama muu. Että sillä lailla tämä on ihan mielenkiintoinen alue ja pyritään pysymään, jos voi sanoa, ajan hermolla. Kyllä, ehkä jos tuosta nyt jatkaa vielä, niin näkisin, että tutkimus ja opetus kulkee täällä niin kuin käsi kädessä. Että siinä kun tavallaan sitten kun itse tekee kanssa tutkimusta ja päivittää sitä omaa ymmärrystään tutkimuksen suhteen, niin välillä tulee tarpeita, että täytyy opetusta kanssa muokata eteenpäin. Ja sitten ehkä tuohon, miten tulee näitä syötteitä tavallaan sitten tarpeen uudistaa kurssitarjoamaan, niin ehkä nyt yksi esimerkki on tämmöinen generative AI, niin kuin ChatGPT ja näiden kierimallien myötä tullut niin kuin, tunnistettu tarve, että on luotu tämmöinen uusi kurssi, joka on tämmöinen mookki, eli siis kaikille avoin kurssi tarjotaan netin kautta, niin tämmöinen on lanseerattu hiljan meidän laitoksella. Joo, ei ole hirveästi vielä puhuttu, kun me testataan sitä, mutta toivon mukaan keväällä jo saadaan paljon laajempaa käyttöä. Joo, hei, kiitos. Oli tosi mukava kuulla kyllä tätä laajaa skaalaa, mitä teillä opetetaan. Ja erityisesti minua toi analytiikka ja supply chain kiinnosti ja tietenkin tietojärjestelmät siinä sivussa tiedon tuottamista ja kaikkea muuta digitaalisuutta. Mutta se, mikä kiinnostaa erityisesti, niin Sales and Operation Planning. Okay. Jotenkin tuntuu, että tuolla oli palasia ja tietenkään kun ei tarkasti menty sinne sisälle, mutta se tuntuu, että se on monta kertaa yrityksissä kuitenkin aika heikoissa kantimissa tai sitä tehdään todella manuaalisesti. Kun se pitäisi olla prosessi, jossa asiat menee automaattisesti, niin olisi kiva kuulla, millä kantimilla tavallaan teillä se on, että kun opiskelijat tulee täältä työelämään, niin miten ne sen asian ymmärtää? Joo, tämä on ihan hyvä pointti ja siis meillä on nyt erityisesti tuolla, kun on tehnyt näitä liikkeenjohdon koulutusohjelmia, niin siellä jatkuvasti tullut esiin, että on aika iso tarve katsoa Sales and Operations Planningia, siellä on Integrated Business Planning ja tämän tyylisiä asioita ollaan sitten, tai käydään ihan, ne on tavallaan sitä perusosasia siinä toimitusketjun johtamisen monissa koulutuksissa, että sitä kautta tulee aika vahvasti ja on meillä ollut siis täällä kanssa ihan perusopiskelijoille tämmöinen Sales and Operations Planning kurssi, mutta mukana ollut tarjoamassa, eli sikäli kyllä täysin relevantteja asioita on. Se asia, että tuossa yhdistyy analytiikka, tietojärjestelmien integrointi, että tavallaan niin se on niin kaiken ton, mitä te kolme edustatte, niin se on sen yhdistelmä ja se on se, millä oikeasti sitä yritystä pitäisi johtaa. Että niin tuossa tavallaan oikeasti odottaisi, että tämä olisi semmoinen, siis se olisi tosi hyvä mahdollisuus opiskelijoille saada se kokonaiskäsitys, että mitä ne tietojärjestelmät, päätöksenteko, mitä se kokonaisuudessa on ja kuinka se sitten näkyy. Koska välillä tuntuu, että missä se planning on. Analytiikassa puhuttiin sitä prediktiivisyydestä kaikesta, niin sinnehän ne työkalut pitäisi sitten olla avustamassa sitä, että hei, skenaarioidaan sitä, miten nämä mahdollisesti menisivät ja sitä kautta tavallaan tulisi parempaa toimintaa ja päätöksentekoa. Tämä on erittäin hyvä kommentti kyllä ja näitä asioita mietitään meidän laitoksella jatkuvasti. Ja meillä on tullutkin just nyt nämä uudet kurssit, mihin Max viittasi, että ne on näitä Supply Chain Analytics-kursseja nimenomaan ja Heikki Peura, joka niitä vetää, niin hän on niin kuin operaatiotutkimusanalytiikka taustalta ja nyt sitten niin kuin supply chain professori käytännössä, että toivotaan, että nyt sitten saadaan yhdistettyä, koska olet ihan oikeassa, että jos oikeastaan yhdistyy se supply chain konteksti ja sitten just nämä optimointimallit ja sitten tietojärjestelmät, jonka kautta niin kuin näitä sitten käytännössä pitäisi tehdä. Itselläni parikin gradua itse asiassa tällä hetkellä, jotka on siitä, että miten
AI:n avulla voi parantaa P2P-myyntiä. Se nyt tulee suoraan siitä, miten niitä prosesseja saadaan toimimaan paremmin. Ja se, jos on monimutkaisia tuotteita, niin sinne tarvitsee aika paljon sitä taustaa ja analytiikkaa sinne kanssa. Joo, anteeksi. Huomaa 15 vuodessa, kun on ollut poissa yliopistoa, niin tippuu kärryiltä. Että ei ole oikeasti, mulla ei ole enää ollenkaan semmoinen niin kuin ajantasainen ymmärrys asioista. Mua vaan kiinnostaa itse, kun on seurannut tätä tekoälyn kehitystä vähän niin kuin sivuraiteilta. Niin onko teillä täällä yliopistossa nyt semmoinen fiilis, että te olette niin kuin sen tasalla, kun mitä mä nyt olen ymmärtänyt, niin ainakin nyt algoritmisen kaupankäynnin puolella on käynyt silleen, että se on mun erikoisalue, niin siellä niin kuin hedge fundit vaikka palkkaa tekoälytutkijoita itselleen. Siellä on vaikka semmoinen hedge fund, joka on antanut 25 vai 50 miljoonaa euroa niin kuin tämmöisiä grantteja tekoälytutkijoille. Sitten ne nappaa ne tyypit ja ne on siellä. Ja se on täysin niin kuin private, eikä sieltä tule mitään tutkimusta, mikä tulee koskaan niin kuin julkiseen tietoon. Niillä ei ole mitään insentiiviä sellaiseen. Niin miten niin kuin yliopisto, mä en tiedä, oletteko te oikein vastaamaan tähän kysymykseen, mutta mikä se teidän fiilis on siitä, että miten yliopistot pysyy mukana tällaisessa kehityksessä, koska tämä on aika niin kuin, nyt mennään aika kovalla vauhdilla eteenpäin, niin kuin tuossa puhuttiin miljardeista ja 10 miljardeista ja mitä ne oli, vai oliko se tuhansia miljardeja ne investoinnit? Niin siis, eihän me saada, jos me pyydettäisiin vaikka Suomen Akatemialta, antakaa meille 15 miljardia, että me vähän katsotaan, miten tuommoinen ostetaan muutaman GPU ja tehdään vähän mitä tekee. Täällä on meillä on itse asiassa käytössä jonkin verran oikeasti, niin kuin, esimerkiksi laskentatyöhän on, mutta se, että sitten niin kuin, jos näitä ihmisiä palkataan 10 tai 100 miljoonalla johonkin, niin eihän me sille voida mitään, että tutkijat siellä, ne vaan menee johonkin, mutta että, kyllä meillä nyt hämärä käsitys on siitä, ja itse on näin vanhana kyynystynyt, että mä muistan, että mä oon nähnyt 4 AI tämmöistä boomia, ja aina on tullut sitten itku lopussa. Toivon, että nyt ei kovin hirveä itkua tule, mutta nyt käytetään niinku rahoja 100 kertaa enemmän kuin viimeksi, kun se meni pieleen. Niin. Mutta siellä tapahtuu semmoisia asioita tosiaan, jotka on, niinku, pitäisi nähdä tosi järjettöisesti. Kyllä me tässä tehtiin eilen tehtiin kalvoja, mitä pyydetään joulupukilta, ei kun yliopiston presidentille, niin siellä sanottiin, että pitäisi saada laskentatehoa aika paljon, ihan oikeasti aika paljon laskentatehoa, mutta se ei pelkästään se laskentatehoa auta, koska mehän ei pystytä kilpailutumaan sen palkoissa näiden ihmisten pitämisestä, että se on yksi asia. Ehkä mielellään tarttuisin tuohon, miten aloitit sen kysymyksen, että sellainen fiilis, että tippunut kärryiltä, niin meillähän on tähän ratkaisuja on life-wide learningia ja niin edespäin, niin jos kenelläkään on sellainen fiilis, niin tervetuloa vaan opiskelemaan. Joo, tässä kuulimme aluksi, että tämä on viimeinen Kauppiksen laitosesittely sarjassa, ja nyt kysymys kuuluukin, että miten Aallon kauppi aikoo jatkossa järjestää alumneille ja muille kiinnostuneille tämmöisiä ajankohtaisia esittelytilaisuuksia. Kiitos. Tulikohan tuo mulle? Me ollaan siis tässä sarjassa käyty nimenomaan meidän eri aineet läpi systemaattisesti, rahoitus, laskentatoimi, taloustiede ja niin poispäin. Me tullaan jatkamaan tätä sarjaa, älkää olko huolissanne, mutta palataan ehkä enempi siihen tavallaan struktuuriin, mikä meillä oli käytössä tässä pitkään aikaisemmin, eli tehdään ainekohtaisia paneeleita tai muita vastaavia keskusteluita, missä on sitten käytännön tekijät ja meidän tutkijat yhdessä pohtimassa akuutteja aiheita. Ei pidä ymmärtää, että me lopetetaan kaikki tällaiset mielenkiintoiset tavat luoda kontakteja käytäntöön ja tuoda meidän tekemistä ulos. Että tämä on vaan niin kuin tämän setin viimeinen. Hyvä juttu, kiitos. Niin, anteeksi, siis tammikuussa on meidän seuraava seminaari, BBBS-seminaari, että joulutauolle jäädään kyllä, mutta jatkuu heti sitten uuden vuoden puolella. Oliko kysymyksiä vielä salissa tai linjoilla? Täällä on ainakin, tässä on mikrofoni, joka toimii.
koska tässä nyt esitettiin, että saa vielä kysyä, niin tässä on ollut paljon tätä tekoälyä ja koneoppimista, niin tulee vaan mieleen, kun olen hiukan vaan lukenut asioista, että huomioitteko miten sitä, että tekoäly näyttää olevan monessa tapauksessa aika epäluotettavaa? Joo, meillähän ehdottomasti, ja meillä oikeastaan, jos miettii nyt vaikka analytiikkaa, niin meillä on vähän silleen kahta eri raidetta tässä, että meillä on nämä niin kuin datalähtöiset menetelmät, joihin voi sanoa, että tekoälykin kuuluu, ja erilaiset koneoppimisen menetelmät, ja sitä kyllä opetetaan muun muassa sillä MOOCilla esimerkiksi, josta tässä mainittiin, niin puhutaan paljonkin siitä, että se algoritmin ulostulemat totta kai tosi paljon riippuu siitä koulutusdatasta ja myöskin siitä palkkiofunktiosta, mikä siellä on, ja näistä kyllä keskustellaan. Ja sitten tämä meidän mallilähtöinen, eli ei-datalähtöinen analytiikkapuoli, jossa rakennetaan vaikka päätösanalyyttisiä malleja tai optimointimalleja, niin nehän on niin sanottuja valkoisen laatikon malleja, että niissä on hyvin selkeästi ne mallin oletukset näkyvillä, toisin kuin vaikka just syvissä neuroverkoissa tai muissa sen sellaisissa, niin niissä ehkä on vähemmän ongelmaa sen epäluotettavuuden kanssa, koska sitten voidaan tarkastella, että onko se mallin rakenne, kuvaako se sitä todellista systeemiä, josta ollaan kiinnostuneita, tai onko ne parametrit hyvin estimoitu tai muuta. Mutta ehkä ne epäluotettavuudet varmaan liittyy erityisesti nyt just näihin laajoihin kielimalleihin, josta kyllä käydään kursseja, niitä esitellään, ja Data Science for Business 2 puhutaan vaikka transformereista, jotka vaikuttaa näiden kyseisten mallien taustalla, mutta varsinaisesti ne ei ole niinku todellakaan ainoa tai edes keskeisin asia, mitä meillä opetuksessa tai tutkimuksessakaan tarkastellaan. Kyllä meillä puhutaan ihan tiedon laadusta myöskin, että jos on vaikka kuinka hieno malli, jos se tieto on joko virheellistä tai huonosti mallinnettua, mutta ennen kaikkea virheellistä tai väärää, niin kyllä ei se sitä anna välttämättä oikeita päätelmiä, vaikka olisi ollut kuinka monimutkainen laskutapa siinä. Garbage in, garbage out on meillä kyllä tiedossa ja käytössä. Hyvä. Jos ei ole enempää kysymyksiä, niin varmaankin tässä kohtaa haluan ensinnäkin mainita, kun sitä ei tullut erikseen tuossa katettua, että kun puhutaan tietojärjestelmistä, logistiikasta ja analytiikasta, niin ei liene iso uutinen, että tämä laitos on meidän suosituimpia laitoksia tänä päivänä. Opiskelijat kyllä hyvin hakeutuvat noille puolille. Voi olla, että tuo Eeva mainitsema palkkatilastokin on siinä jossakin roolissa, mutta tosiaankin arvokasta työtä tehdään siinä viedä business managementia ja analyyttiseen suuntaan, ja tosiaankin hienoa työtä teette. Kiitos kaikille. Me paikallaolijat jatketaan virvokkeiden ääressä, ja linjoille hyvää illan jatkoa ja kiitoksia. Kiitos. Kiitos.